Joni Isomäki, vahva alku ottelun peli tuolta kahden maalin johto ensimmäisen erän jälkeen. Miltä se tuntui jäällä? No puolustuspelissä ollaan vähän ehkä jäljessä, että sinne vähän tarkkuutta, että niillä on vikkeliä kavereita siellä tuolla hyökkäyksessä, niin puolustuspeliin vähän tarkkuutta lisää. Teit tuossa maalinkin ensimmäisessä, kerro vähän siitä. No YVL hausta tuli suorasta hyökkäyksestä, Sami antoi hyvän syötön ja pisti vaan mailan väliin. Kävit kesällä myös pelikanssi harjoitusringissä, millaista siellä oli? No kovaa mentiin, että sai hyvää reeniä koko kesän, että olen ihan tyytyväinen, että pääsin sinne niiden mukaan. Tsemppiä toiseen erään. Kiitos.